Kirjailija J.P. Koskinen, ymmärrätkö, että kaikkea, mitä sanot, voidaan käyttää lukemisen edistämiseen? Ymmärrän. Oletko kirjoittanut hiljattain uuden teoksen? Jos olet, niin tunnusta ja kerro teoksestasi. No, ikävä kyllä näin on päässyt käymään. Että tämä on ehkä mun ammatin huonoja puolia, että tulee kirjoitettua niitä kirjoja. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä niin, että mä vähän kierrätin tuon vanhaa. Että kirjoitin uudestaan sellaisen romaanin, minkä mä julkaisin 2004. Mun mielestä maailma kaipaa kierrätystä yhä enemmän, niin tämä oli tämmöinen tietoinen päätös. Oletko syyllistynyt joskus valtavan inspiraation valtaan joutumiseen? Jos olet, niin paljasta yksityiskohdat. Ehkä näin on joskus päässyt käymään, että se on kirjoittaminen vähän semmoista, että sä menet sinne maailmaan sisään ja sit kun sä oot siellä tarinan maailmassa, niin sieltä ei ihan helposti tulla pois, että tämmöiset pitkät kirjoitusrupeamat on pahimmillaan ollut semmoista 17 tuntia ja sitten kun sitä romaania viimeistellään, niin siinä voi mennä pari kolme päivää tämmöisessä ehkä aika pitkässäkin työnteossa, niin siinä saattaa unohtaa semmoinen syöminen esimerkiksi, että tämmöinen kolmen päivän putki muistan aikana, että sen keskimmäinen päivä jäi silleen vähän niin kuin huonosti, että en ole muistanut syödä mitään, mutta kaikesta selviää. Mm. Oletko syyllistynyt tai meinannut syyllistyä asiavirheisiin teoksissasi tai onko faktojen tarkastamisessa ollut aukkoja? Jos on, niin kakista ulos varoittavat esimerkit. Niin, toi on ikävä kysymys, että kyllähän tietysti aina kun fiktiota tehdään, niin faktathan siellä on kohdillaan ja jokaisella lukijalla tietysti on vähän semmoisia omia lähteitä, mitä vasten he joskus tarkkailee sitä tekstiä, mutta kyllähän kirjailija tekee aika huolellista työtä. Mä olen käyttänyt ihan kylmästi asiantuntijoita hyödyksi, että poliiseja ja rikostoimittajia, tutkijoita, kysynyt suoraan sitten, kun jotain epäselvää, että kyllähän ne faktat on siellä käyty läpi moneen kertaan, mutta kun liikutaan harmaalla alueella, niin silloin siellä voi olla vähän jotain harmaata. Mm. Se on se fiktion suola. Oletko julkaissut myös muuta kuin kuulustelun alussa paljastamasi teoksen? Jaa, ehkä näitä vanhoja syntejä nyt ei kannattaisi hirveästi koskaan muistella, mutta mä luulen, että kirja on tainnut tulla 50 jo tässä aikojen saatossa. Että ehkä vähän jotain pientä, että 50 teosta, kyllä sinne mahtuu kaikenlaista. Aiomme julkaista tämän kuulustelun kaikkien kuultavaksi. Millaisen viestin haluat välittää lukijoillesi? No, lukijoille täytyy kyllä sanoa näin, että kun kirjailijasta on kyse ja kirjailijan ammattihan on valehtelemista noin niin kuin aika pitkälti, niin ei kannata aina luottaa siihen kaikkeen, mitä kirjailija sanoo, mutta kaunokirjalliset teoksethan on niin kuin öljyvärimaalauksia todellisuudesta, että ne kertoo kyllä totuuden, mutta vähän omalla tavallaan. Ja siinä on vähän niin kuin kirjailijan tapaamisessakin aina tuolla messuilla, että kun lukijat tulee katsomaan sitä kirjailijaa, niin huomaat, että se kirjailija on aina lyhyempi, lihavampi ja kaljumpi kuin mitä hän on kuvitellut. Että tämä on tätä. Sille ei oikein voi mitään. Aivan. Jos sulla ei ole kauhean kiire, niin mutta löytyisi täältä nää sun pari teosta, niin olisiko mitenkään mahdollista saada vaikka nimikirjoitusta tai muuta näihin? No niin, ehkä se nyt tällä kertaa sopii, että kun ei tarvitse allekirjoittaa näitä pöytäkirjoja, niin mieluummin ehkä näitä kirjoja sitten. Mahtavaa. Noin, ole hyvä. Kiitos paljon.